Jonni, käännetään. Super! Ei vitsi mikään. Toi oli tarkoitus, että tiput. Se sai mun nimen. Se ei mene minnekään YouTubeen. Ei menekään. Vai kuvaat sä vieläkin? Kuvaa vieläkin! Ei kuvaa mun hieno teppu. Ja mun! No niin, kuvaa mun hieno teppu. Hänen hieno temppunsa! Hei Muli! Ja hänen hieno temppunsa! Kuvaa mun. Ja hänen hieno temppunsa! Ja hänen hieno temppunsa! Ja hänen hieno temppunsa! Ei mä päädyin näette kivien päälle. Ja hänen hieno temppunsa! Ja hänen hieno temppunsa! Ja taas! Koko ajan hienoja temppuja! Hehe. Tää on mun aitasilta. Jos mä pääsin sit ylös. Juhu! Joo, niin lopetan nyt se kuvaaminen.